No niin, se on aina huomenta. Joo, kello tulee 6 aamulla ja heräsin tuossa 4 jo. 4 heräsin. Kattelin tuossa vähän YouTubesta vähän treenivideoita ja sun muuta treenivideoita jo. Jos ulkoradalle lähtee, kattokaa, kun tulee kauniisti kello. Ai jumala, ai saatana. Ruusukulta kieltä. Ruusukulta joo. Kattokaa säteet. Säteet tulee sieltä. Täältä näin. Aamupalaksi potskua. 60 grammaa. Sinne banaanisekaan. Glutamiinia 10 grammaa. Ja sitten sanomme, mitä sitä yhtä valokuksia on. Voi vittu, mitä ei minua enää. Kreatiine, joo. 10 grammaa. XXL-kuppi kahvia. Sitten aamupalikkeeksi viinirypäleitä. Sillä mennään aamutreenille. Tarvitsen lähteä tässä vartti yli 6, varttiin 6. Vedetään K-kropan treeni. Suklaapanaani ei ole parempaa. Aini sitten tietysti vielä The Rock raivasta vettä. Ei tässä muuta, aina vaikea lähteä treenille ja se lähtee sen jälkeen. Lähdetään mitalit kaulassa. Lähdetään vaimon kanssa hoitaa asioita Helsingin keskustaan ja käydään kaupoilla. Ostetaan, tehdään hyvää terveellistä poisafkaa tänään ja sen semmoista. Pitää vähän mennä pankkia sieltä selvittää, kun on pieni kämmi. Mutta ei siitä sen enempää. Anna kiittää. Hyvää huomenta kaikille. Raps. Päivänjatkoja. Puff.